Se oli just sun takana. Ramppiseläs koda. Ramppiseläs palaa. Ramppiseläs. Pommi menee. Ikkuna. Pyysi vaskua. Syvä saavu, haluatko mennä viikkaan maini? Longi. Tänkki. Meni oikein. Joo, mä holdaan. Heitä kamaa sinne sulla, okei. Muurille tarisin polto. Oli ihan pitu, yksi äijä. Midi. Longi. Hyvä. Longi jos palo. Joo, mä oon Libraessa. Joo, ihan se on, lähti valoa. Mennään vaan. Mutta yksi. Jäi. Nais, pistän kiinni. Voi antaa hypystä mua. Longi koppi yksi. Jäi hyppy. Ja on siellä isollakin yksi, isolla yksi. Vasemmalla, jossain isolla, vasemmalla niin. Oi Kristus, Se jäi. 4. Ja 3. Ais suno. B1. Se on mitään järkeä asiaa. Oho! Ihan hyvä. Poralla päällä. Kai säästöllä. Banaani kanssa. Mä nyt on massia näistä. Levi kerää scouttirahaa. Selkä. Voi olla. Voi olla. CT1. CT jäi. A-raidat kahdella. Maini yksi. No vihu tuli trollaa, mitä toi bankai teki? Vois. Tule alas, alhaalla. Letkää vika. Ui, hyvät hedyt Leevi. Runo. Levi vielä. Voit antaa topi. Post. Pikaan Aika. nyt Levi. Nice. Ei mennä, ei Mennään mennä upun päälle, silleen. upun päälle. Se on kuupulla. Jäi, mutin päältä jäi. Noniin menkää sitten. Menkää vaan, 2 kuollut alta. Mä tähtää Heaveniin. Maalihan lamput. Ramppiselässä. Maini. Ja ramppiselässä. Aulas toinen. On lähellä jo. Hyvä. Ohi. Tetris 1. Yksi jäi. 2 vika oli vissiin palatsi. Ramppi 1. Turbovalois toinen vie. Toinen vielä joo. Bokseilla jumissa. Poltti Leevi. Nyt mä jään. Nice shot. Siellä ikkunassa. Siellä palatsi 1. Joo, pommi kanssa. Mä jätän B. Tuli yksi leveäksi. Kaikki täällä. Yksi vie. Hyvä Leevi. Ota no. Midi otti. Mee. Sane käännä vaan. Vitussa oli 1. Nice No niin, Leevi. hyvä, Kalu hyvä. vitus. Siellä on 3 vittu Puskee, varo. Pakeli Leeviä. Pakita. Fuck. Vielä yksi. Juokse Leevi. Älä kuole. Apua tulossa. Mä osun mihinkään näitä harskopeja. Ei oo jungleen savua. Tehnyt yhtään mitään. No CS:n kanssa joku mä veikkaan, että joutuu... Vois tehdä hyvää jotain poistaa koko Steam. Käynnistin sen sieltä sen CS2. Sano etin sen. Leevi lähtee flashiin, jos on pikku piikillä. Joo, vaan. Onks toi taas se, onks tänään se scoutteita? Näin mä vaan pelaan nykyään. Joo. Okei. Lähti 2 valoa. No, tuolla mä vaan pelaan. Tuolla mä vaan Apaa pelaan. se. Tätä mä ikinä löytänyt Niin se vielä meni. Tero on Täällä on. No niin. Ei! Hähähä.
Ihan vitus. Sä hyppäsit sinne. Niin. Ei, kun se koodaa. Viro tapoit mut äsken vahingossa. Hui mikä rundari! Mitään muuta järkeä. Tälleen se on vaan. Siellä ei. Mikä toi oli? Ei vielä. Lähti vittu lähti. Ai mitä toi scoutti on? Koira ropa. Tinkulla. Oltas sinkku vaan. Molemmat secretissä. Tulee tuplille ehkä toinen. Kolme kutia. Suno. Sairas. On se. Oho. Pääs Leevi. Protted. Mä peittaan sulle. Hyvä vei. Mistä? Sano kun mä kävelen. Ei tarvii ikinä kävellä. Hyvä. CT1, konnu 1. 3 kutia. Oi Heikko. Anna vielä vähän ihan vaan. Mä nyt ove. Kalassi rampilla, annan. Kokil. Nice try bro, nice try. Vitu. Räkä nauruu tolla. Game chattiin tolle omaan. Short A side. Okei. Leevi ota klip. Mid. As. Alkaa kuolko sit ylämidi on 3B aloitus. Heitto Topi valo vaan. Vitus. B-ryysi. Ihan vitusti. Hyvä Leevi. Vittu Oli ihan heitin hyvät uskomaton settari. lamput. Oli ihan uskomaton settari. Heitin Aivan. Leevi, miksi menit purkaan? Me piti etsiä tavaraa tossa. Sori Ville, Mä mä olin näytin. Siinä se on pommilla, ei kato Ulla Me suottaa tilassa. kurkkaa. Mä en kai tää. Päällä. Ei voinut saada mua. Se oli joku eri, joka sai. vittua. Yksi ei, please kiva. Mä ottaa mutkasta yhden. Joo, longi vie viikkoille. Ei näy täällä ketään. Ehkä kaikki Nice siellä. searchi. Toinen vie. Topi, pelaa P-llä Topi vähän. Otan pitin Löytän kiinni P-lle, pitin. menkää. Itte. Lähin P-lle. Topi kävele Pitti. P-lle nyt. Ei vaan riitä. Heitäänkö savuja? CT-savu koita ottaa. CT-savu juoks P-lle. CT-savu juoks P-lle, mene jo. Ei vittu! Kato CT-nä, CT! Blokki mä tuun kohta pois, yksi jäi. Longi savu syvä.
Pelaa. Tuu molli, mitä vittua? Nice. Ohoi! Kattokaa tää. Siis tiiäks sä kuin hyvä mä oon? Siis katon nyt. Tiiäks sä mitä mä teen täällä? Se on vittu viinapullo. Ei se jää vittu. Mä otan puukotonta. Puukotonta. Tulee mutkasta. Tulee liian lujaa, en mä kerkeä. Mä yritän. Nyt saat ottaa se. Ei siinä mitään kitteä kyllä tuolla edes. Antaa sen dinkiä ja trollaa vielä sen jälkeen. Ota morolle se, ota morolle. Ei. Karkuu! Aivan Pitääkö käsittävä. Tessuona? Kaks long. Ota. Piilo. CT. Nice, Leevi. Mä saavutan heti kun spottaa piulta. Mihin? Mun päällä. Onko midit Mun päällä. Onko midis hätä? Tai Ei oo vielä, on savu. en mä pääs siihen. Näetkö siitä? Mihin mun pitäis nähdä? Vois tulla toinen Se midi vain. kohta. Joo. Tän Se jää. Mä saavutan. heikko. Joo, hyvä. Teillä on pommi siinä, sit savu siihen vaan. Tupla. Kautta. Pistä pikku poukol sitten vielä. Osu sen Adeleevi. Kautta. Nice. Hyvä mappi. Yksi ilta jäi. Piha etenee. Siellä on lisää. Onko lisää? Yksi ainakin siellä. Juu, siilalla vissiin on kuuluu. Jäi! Hahaha! Jää. Joo. Ei vittu. Ui! Oi, Mutka vika kai. oi, Mun mielestä juu, mutka oli vika. Ikkuna oikee tai, Getrailis jossain. ikkuna oikee tai mutka. Mutkas Voi kuuluu, olla. syvällä mutkas. Eikö siinä? Jumissa! Jumissa! Puske vaan. Vittu. Ai! Ai.